Suomalais-kalifornialainen innovaatio Viva-kengät. Niistä ei kovinkaan moni suomalainen välttämättä ole vielä kuullut, mutta ne löytyy monen Hollywood-tähdenkin jalasta. Mistä ihmeestä on kyse ja mitenkä tämä maailmanvalloitus on oikein tehty? Tästä me saadaan kuulla nyt lisää. Tervetuloa Kalle ja Minna Gummerus. Kiitos, että me saadaan olla täällä. Ja meiltähän siis saa hyvät vibat, mutta ne vibat täytyy laittaa jalkaan, jotta sä saat ne hyvät vibat. No siis, mistä tämä nyt on lähtenyt, mistä tämä on lähtenyt tämä teidän tarina liikkeelle? Että tosiaan teette aikamoista maailmanvalloitusta tällä hetkellä. No tällä hetkellä joo, mutta se mistä tämä on lähtöisin, me ollaan oltu aikaisemmin jo kenkäalalla viimeiset kymmenisen vuotta. Ja siitä meillä oli tuote, mikä me tiedettiin, että se myy maailmalla ja itse asiassa Suomessa myytiin maailmassa eniten sitä maailmassa eniten, eli Otse ja sullekin ilmeisesti tutut edellisestä elämästä. Ja se oli hauska aina kun, mä oon vähän tällainen hönö, niin aina kun mä näin jonkun, jolla oli otsit jalassa, niin mä menin juttelemaan ja sieltä tuli aina 2 vastausta. Että mulla ei ole koskaan ollut näin mukavia kenkiä ja toinen oli se, että mulla on niin ja niin monet. Ja sitten Minnalta oikeastaan lähti se, että me mietittiin, että minkä takia me tehdään jollekin toiselle, kun me voitaisiin tehdä jotain omaa. Olla suomalainen yritys, tuote, mikä valmistetaan Euroopassa eikä Kiinassa. Meidän ihana tuttava pariskunta Kaliforniassa, eli Otsin luoja, Ludomal Muu ja Tammy, oli jäänyt vähän kuin eläkkeelle. He teki exitin siitä ja sitten me oltiin yhteydessä ja sanottiin, että miltä kuulostaa, jos lähdetään tekemään niin kuin täysin omaa uutta brändiä ja siitä se sitten oikeastaan lähti. Aika nopeastikin vielä. Eikö tässä nyt vähän niin kuin keksitty kengät niin kuin uudelleen? No on joo. Siis ensinnäkin me ollaan hyvin minimalistinen ja meidän kenkien sielu ja salaisuus on tämä pohjallinen, joka muotoutuu täysin käyttäjän jalan mukaan. Päkiä ja kantapää on samassa tasossa ja fiilis on vähän kuin se olisi paljaan jaloin tai sukkasillaan, mutta kiitos Tänni, tukee oikeasta kohdasta ja aktivoi jalan pienet lihakset. Meidän kengät on siis minimalistisia, ei ole välipohjaa. Yleensä aina kaikissa kengissä on välipohja, mikä tekee kauhean jäykät niistä. Niin täällä ei ole välipohjaa, pääliosa ommeltu luonnonkumipohjaa ja nämä on näin joustavat. Ja tietysti tehty jalan muotoon. Yleensä kengät on tämän mallisia, mutta jalat on yleensä tämän mallisia. Ja sisälinja aina pitäisi pitää kengissä suorana. No tässä me nähdään nyt vähän taustalla. Täällä on erinäköistä Hollywood-tähteä itse asiassa ympäri tätä studioa. Miten ihmeessä nämä on päätynyt nyt sitten Hollywoodiin esimerkiksi näille tähdille? No meillä on Malibussa liike. Eli meillä on liike tällä hetkellä on Barcelonassa, missä Kallen sisko pyörittää miehensä kanssa. Tämi ja Ludo pyörittää Malibussa. Me ollaan Helsingissä. Ludon ja Tämin poika muutti tonne Sydneyin, eli nyt meillä aukeaa Sydneyin Australiaan. Ja Japanissa meillä on ihana Dallas, mikä sitten on yksi jälleenmyyjä. Ja nyt tulee ympäri maailmaa siis lisää kaikkea aikaa. Koko ajan tulee lisää maahantuojia. Filippiinit avaa ensi maaliskuussa meidän tietääkseni liikkeen. Ja se, miten me ollaan päädytty nyt julkisten jalkaan. Osahan on ostanut. Eli siis ostanut kengät, eli ei ole... Tuolta Malibun niin, eli me ei tehdä kaupallista yhteistyötä. Eli mä nauretaan tuossa, kun me lähdetään landelle, niin koska mä chattaan Andy Garcian kanssa ja Glenn Closein tyttären kanssa ja Michael Douglas ja Ed O'Neill. Mun mielestä hauskaa tuolla näkyy takana, missä se on. Ed O'Neill on jossain täällä. Ed O'Neill on jossain. Eli Al Bundy, pulmuset, niin Al Bundyhan oli kenkämyyjä. Niin mä halusin kutsua itseni Suomen Al Bundyksi. Mähän olen kenkämyyjä. Ihan oikein. Itse asiassa meillä onkin Joe Rogan Experience podcastista pieni pätkä, katsotaanpa. Wow. And then all of a sudden Obi-Wan Kenobi goes, look, there's a whole other universe here. Will you show everybody your shoes? Because I think those are Luke Skywalker shoes. That's what I was going to say. This is bullying, Joe. I love them. I couldn't remember the name of the planet, though. When you said Tatooine. You think these are Dantooine shoes? Yeah, for sure. These are cool. Joe came in and almost liked them. I felt pretty good about that. They're unusual. I love that you wear them. They look great with white slacks or tan slacks. Ajattelen, me ei Minnan kanssa edes tiedetty, niin, kuka Joe Rogan on. Täysin spontaani. Minkälainen merkitys tämmöisillä spontaaneilla postauksilla on ollut? Tämä on aika käsittämätön juttu. Nämä on mielettömiä. Nämä tulee yleensä meidän asiakkailta. Ne kertoo meille, että ettekö te ole nähnyt, että Joe Rogan varmaan seuratumpi
podcast, YouTube-kanavia tällä hetkellä. Ja Moshe Kasser, mikä on makea koomikko, rakastaa meidän kenkiä. En tiedä edes monetko kengät sillä on. Eli nämä tulee oikeastaan meistä tietämättä, koska mä en Joe Rogania seuraa, hän vielä vähemmän. Mutta mä oon huono tuossa somessa ja muuta. Niin. Ja nyt huomaan sen, että kun mä teen ton meidän sosiaalisen median, eli mä seuraan paljon, ketkä käy tykkäämässä meidän mainoksista, ja sitä kautta mä löydän ja olen yhteydessä näihin maailman tähtiin, että jos on käynyt tykkäämässä, niin mä lähetän niille viestin, okei, meneekö se koskaan perille. Tällä hetkellä kaikki on mennyt perille, ne on enemmän kuin iloisia, että mä otan niihin yhteyttä. Ja sitten mä laitan, että saadaanko me lähettää testiin kengät ja sulle, sun vaimolle, mitä sit ikinä. Ja nyt se on auttanut. Me myytiin viime vuonna yli 150 maahan näitä kenkiä. 95% meidän liikevaihdosta tulee maailmalla, eli viennistä. Mutta ei meitä tietysti, ei meitä tunne Suomessa kukaan, mutta ei meitä maailmallakaan vielä kukaan tunne, mutta pikkuhiljaa. Mutta tämä on niinku mielenkiintoinen juttu. Harva varmaankaan on siis kuullut näistä popoista Suomessa. Onko teillä alun perin siis ollut nimenomaan kärkenä nyt sitten maailmanmarkkinat? Oli. Meillä oli ihan selkeät, että online maailmalle isompi pelikenttä englannin kielellä. Se oli tosi luonnollista meille. Ja mehän lanseerattiin pahimpaan korona-aikaan 20, eli me ollaan niin nuori brändi vielä, mutta se oli meillä niinku ensisijainen juttu, että me ei keskitytä Suomeen, vaan me lähdettiin päivästä 1. Ja nyt vasta niinku alkuvuodesta meillä tuli suomenkielinen saitti ja me myös mainostetaan suomen. Ja sitten saksankielinen ja nyt ollaan keskitytty maahantuojiin, jälleenmyyntiin. Mutta se, mitä meidän asiakkaathan on koko tämän, Viba on yhtä kuin meidän asiakkaat. Toki meidän tuote on ihan huikea. Me ollaan tosi kivoja, mutta meidän asiakkaat ne on aivan, siis ne on uskomattomia. Ne tulee meidän liikkeeseen, kaikki hymyilee, ne on hyvällä tuulella. Ja jäätävä kommentti tuli yhdeltä meidän kantikselta, joka sanoi mulle, että hei, Kalle, tiedätkö mitä, että aina kun mä kävelen stadissa ja mulla on vibat jalassa, ja vastaan tulee toinen, jolla on vibat jalassa, niin me moikataan. Niin mä voin sanoa, että mä olin ihan, että eihän toi ole todellista. Se on vähän niin kuin matkailuautoilijoilla. Ihan lyhyesti loppuun. Minkälaista tukea te olette saanut esimerkiksi Suomen viestinnän myynnin edistämiseltä ja muuta tämmöisiä maailman? Siis tää oli mulla mielessä, haluan kiittää Business Finlandia. Ne on ollut hienosti matkassa mukana ja tukemassa meitä ja vaikka valtion lafka selkeät säännöt, miten pitää mennä, mutta he todellakin on auttanut ja joustanut tietysti tietyissä puitteissa. Mutta eihän tämä helppoa. Me mainostetaan ihan älyttömästi. Kassa huutaa Hoosiannaa koko ajan ja tietysti pankit ja muut ei, kun ollaan aloittava brändi ja ei tehdä tulosta, niin sen tietää, mutta pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Ei muuta kuin valoa ja aurinkoa syksyyn. Hyviä viboja. Hyviä viboja.